No niin, hyvää iltaa taas kaikille metästyksen ystäville. Tänne lähdetään metästämään tiettyä sitten eläintää. Vielä en ole tässä kohtaa päättynyt, että mitä, mutta tässä voi nyt kahtoa melkein mitä tässä mapissa on. Niin hetkinen, mitä tällä on? Tää vettä meille. Miksi se niinku hohkaa nuo tuolleen? Mä pitin tämän niin kahtoa mapin eläin tämä. Tämä koko ajan piti katsoa, tällä nyt oikein on sitten, mutta mistä mä näen sen sitten, mä en sitä tiedä. Mä tässä on vaikka mitä niinku... Miten mä niinku tämä hitbox on näin vinossa? Mitä? Kahtokaa! Mä painan tästä, ei tapahdu mitään. Tässä on nyt niinku... Place Waypoint niinku kohdalla nyt kanselle. Ehkä mä en niinku sotke mitään, tämä peli on ihan sekaisin. Mennään lintumetalle tänään, joo. Ja mutta niitä kalkkuloita tänään pois. Tämä on ehkä minusta näistä vaikeita, koska joutuu aika lähelle menemättä tavallaan päästä haulikolla rätkimään sitten. Tämä toivon mukaan tuolta ampuminen sitä ei ole niinku pukannut niin, että ammu metrin sivuille se menee 2 metriä ohi. Hieno keli on nyt täällä ainakin. Katsotaanpa nyt sitä saadaanko... Ne voit jos saa vaikka 2 semmoista kalkkunaa. Ammuttaa niinku ihan haulikolla. Kunnon osumia. Eikä sille tämä ammu niinku kiväärillä niinku pois sitten ne. Täällä on kyllä aika hiljaista täällä. Tosi paljon jälkeä, mutta ei kuulu kyllä mitään. Me nyt tässä juostat varmaan tuon rinteen päälle, uskosi. Kato, mitä täällä elämä täällä on mennyt. On joku pronghorni. Mikähän eläin se sitten on, joku sarvipää se on. Joo. Matka jatkuu kohti lintupaikkaa. Tuolla on mut joku biisoni, niin katsotaanpa mikä leveli se on. Mä sitä ei näy tässä nytte. No tuossa on biisoni, niin tuossa on proghorni, mutta meidän pitäisi ampua nyt ollenkaan, meidän pitäisi ampua kalkkunoita vaan. Tässä nyt pelissä on helppo rätkiä kaikki, mitä liikkuu, mutta... Tällä nyt haluat niinku rajoittaa. Tämä on paljon vaikeampaa. Että niinku tiettyä niinku metästämä, sit se niinku tosi paljon vaikeuttaa sitä. Täällä jossain on joku lintuhuuti. En vaan näe yhtä... Tää lintua. Eikö se lenti täällä tai se huuti jos tuolla puskassa? Mutta nyt tänne päin me on mentävä melkein. Ja katsotaanko vaan tätä... Systeemin kautta katsottua tuo grafiikat, kun me pitää laittaa sitä ruohoa. Täällä on kai niinku näet, täällä on kaikki lovilla. Full quality. Eikö mä nyt saisin sen niinku ruohon näkyviin? Mä voin totakaan niinku painaa. Tää on niinku kaikki nyt niinku mediumia. Nää heti tää peli muuttuu. Tämä niinku koneet pyörittää tosi hyvin, sitä on kiinni. Ja muistan, kun mä livestreamissä laitoin tämän niinku asetuksia pienemmälle, koska se pätki vähän. Livestreamin kanssa kaikki alertit huuti täysille. Mä eikä nyt tuo niinku joudut tällä ruohoa ehkä enemmän. Joo, minä nyt toivottaa, että tämä homma toimisi. Tämä on kuitenkin kaunis peli. Niin kuin tuntuu, ruoho ei ole niin tässä kaavakseen silti tulee ruohoa. Tulee välttämättä, mutta ei se ole ruohoa, joo. Minun pitäisi jaksaa niin hiipiä tuohon niin vaikka tuohon puujuurelle. Tässä saattaa, kun lintu lähtee lentämään, me pitää olla valmiina sitä ampumaan se.
on kyllä näitä pillejäkin, mutta tässä on niin perehtyä. Onkohan meillä joku ankkapili pitää kahtua? Tässä voi niin eläimiä houkutellakin näillä pilleillä. Että ei nyt olla mitään lintupilliä. Eikä välttä niinku siitä tiedäkään. Eikä on tässä joku ankka. Tämä on joku duckbill varmaan. Mutta mä en tietenkään tiedä, toimiko tämä nyt kalkkunoiden kanssa tuski. Kyllä ne voi jotain mulle vastata, mutta tuskin nyt tänne päin sitten tulee. Mihin on kuullut ne ääni? Nyt pitäisi tästä kyllä kohta näkyä ottaa eläimiä jo pikkuhiljaa. Ottaa tämä nyt niinku... Käytetään nyt kiväärin tästä käytän ehtimiseen. Mä näen tällä zoomahtu tosi pitkälle tuonne. Täälläkin joku lintu taas huuti. Tää ei näy kalkkunta nytte. Olisiko tuolla? Tulee joku puska, mikä ei niinku kokonaan piirtynyt tuohon. Niinku yks taktiikka on semmoista niinku juosta tosi kovasti. Ja oota, että niinku lintu lähtee tavallaan lentoa. Ja sitä niinku tavallaan jäljittää se. Tuolla on joku karhu. Eikö? Täällä on se puhvelilauma nyt tässä. Mä ajattelin näitä tietenkään ammutella, vaan mä katson. Hei, tuolla on kutosen karhu ois. Sitten mä ammuin, että joku semmonen niinku legendaarinen eläin. Sitten mun pitää niinku tehdä poikkeus. Semmonen, mikä voisi olla niinku semmonen oikeesti palkinto. Sitten mun pakko ampua se. Tuolla. Mikä tuolla on? Eikö tuolla kuitenkin joku ruumis makkaisi tuolla? Joku kivi. Vaikka tuolla on oikeasti joku ruumis makkaa tai joku koira tuolla. Jotenkin niinku näytti oudolle tuo. Tämä niinku tämmönen vesialue vähän niinku houkuttelee lintuja, mutta... En mä tiedä sitten kalkkuna sitä, en tiedä kyllä. Tämä pitää mennä juosta tässä vähän matkaa. Yrittää löytää joku niinku lintu. Aina emme täällä voi olla niinku hiljaa. Pitää vielä niinku siirtyäkin. Nyt tässä meidän on pakko siirtyä johonkin muulle kuin ei näy. Tuolla on taas puhveli tuolla. Meidän pitää varoittaa, että ne tulee meidän päälle nuo. Silloinkin meidän on pakko ampua sen hyökkäämään päälle. Mä nättiin tuon, kun tuo aurinko tuli tuon heijastus ja tuon niin aurinko paistaa. Eikö nähdä yhtään lintua tänne? Se on kuitenkin pelattu jo jonkun aikaa. Kyllä mä ainakin tänne yhden niin linnun saa, vaikka menisi 2 tuntia. Nyt ei ole oikeastaan kiire mihinkään. Laittaa pampeakin tuolle. Tuo on se brokhorni tuo. On joku isokin brokhorni tuolle. Eikö se on 2? Sitten sä melkein voisin tää resetin tässä kohtaa, eli... Ei maahan meno, ei. Niin kun tavallaan tätä... Painaa mappio. Tämä on niinku tässä pystyn matkustamaan. Eikö mä pystyn... Eikö täällä? Eikö mä tuohon omalle talolle mukaan pääse? Miten sä tämän matkustuksessa pelissä toimii? En sitä tiedä yhtään. Mä niinku tämä valkoinen talo on niinku löydetty, mun pitäis päästä tuonne menemään. Mä en tiedä miksi mä en pääse sinne. Tuolla nyt makkaa Rocky Mountain Elkki makkaa, ja on toinen, se on naaraskin tuolla kaverina. Täällä on tosi paljon olisi niinku elukkaa, mutta ei näy niitä lintuja peränä yhtään. Mä pääsen niinku tässä matkustamaan. Mä haluan matkustaa pois, mutta en näköjään pääse. Miksi mä voin tässä matkustaa? Tämä nyt niinku peli on muuttunut sitä, mitä mä oon viimeistään pelannut aika paljon. No ei sitten matkusta. Nyt tulee, mutta kahtokaa, mikä laama tältä nyt tulee. Tuo on muuten tosi hieno tuo ampua. Hittoo. Tuo on niin tosi komea sarvipää tuossa.
Voisi olla jopa palkinto. Pitäisikö tuota ampua, kun tuon palkinto elää ehkä? Mä en ole ihan varma, että näyttää tosi isolle tuo. Mutta ei voinut vastustaa, se oli kyllä huono laukkaus. Tuolla lähti lintukin lentoon, ei se ollutkaan lintu, ups. Joo. Sitten jäljittää tuo ja sitten siirtyä taas lintumestoon ja yrittää löytää niitä. Mä ajattelin, että mä oon mun sydämeistä, mutta mä oon mun ylemmäksi. Se meni niinku... Meni väärään kohtaan tuo kuti. En tiedä nyt kuoliko tuo eläin tuo ees. Tuliko sitä ees verta? Ammuinko mä ohi? Ei täällä niinku verta näy missään täällä. No menikin toivon, että se kuti meni ohi periaatteessa. Tuli tähän verta, mutta huono tuli. Ei tullut niinku tavallaan sisään, eli osumaa tullut, semmoista kriittistä osumaa ei tullut. Nyt tavallaan voin hylätä tuo eläimen. Joo, ei saa jättää luontoa semmoista, mikä on haavoittunut, mutta... Kyllä ne naarat saa, että se ei välttämättä kuole ees. Kyllä se kituaa, mutta joo, ei voi mitään. Tämä on kyllä auto, että niinku täällä yhtään lintua tullut, ei niinku kuulunut ääniä. Yhden kerran kuuli, no nyt kuuluu ääni. Mutta ei se ole ollutkaan mikään lintu, kun tässä on joku sarvipää. Mä en niinku yhtään tiedä, oliko tuo Brockhornin level 4, onko se niinku hyvä. Se, tietenkin se näytti, että se on niinku joku kultainen voinut olla. Joku lintuhuti, mutta tuo ei ollut kyllä kalkkuna nähnytkään tuo. Joo, vaikuttaa niinku olevan mehta aivan kuollut. Nyt vaan niinku ihmiset, että miksi mä oikeesti täällä voin niinku matkustaa. Mä huusin koiraakin vahingossa. Katsotaan niinku tavallaan, mennäpä nyt vaikka tonne onlineen tässä kohtaa. Koska onlineissa on nyt mönkijätkin sillä, sitten kun mulla ei mönkiä lisää osaa. Nyt tässä voidaan mennä niin tänne multiplayerin voidaan mennä. Mutta on kyllä sama mappi, sitten mä en sitä tiedä. Eikö tämä Jukon Valle? Ei, tämä on eri mappi. Mä menin väärään servuun. Mä menin työpöydällekin vahingossa jo. No joo, palataanpa kohta asti. Mä nyt sitä saada vähän asetuksia kuntoon. Joo, nyt te ollaan onlineissa ja ollaan menossa oikealle ja sitten tulee niinku mapille. Niin sama mappi kuin äsken, ollaan onlineissa, voidaan tällä vissiin sitä niinku mönkijällekin ajella. Nyt pitää se lintu sitten saada. Jos on vaan taas peli, meinaa saada tämän loppuun tämä homma. Katsotaanpä. Tässä muistaakseni nyt onlineissa, kun pelataan vaikka ensi kerralla, niin päästäisiin vaikka alligaattorin mappiin, mitä mulla itellä ei oo. Nyt ihan väärässä oo. Niin niinku... Voidaan näihin muiden servuihin mennä pelaamaan, vaikka meillä itse on niinku sitä mappia. Niinku täällä näette, että nyt näkyy vastavälit täällä, eli... Tietysti näkyy pelaajien telttoja myös täällä. En tuohon teltalle. Koska tuossa on aika lailla tommonen peltolu, mistä pitäisi olla pellolla lintuja, katsotaanpä. Oho. Hetkinen. Tää nyt tapahtui. No nyt se on okei. Okay. Tämä on mehtä. Mitä helvettiä? Mä et halunnut mehtään tulla. Katsotaanpa tästä saanko me joku niinku lintuhavainto. Tää nyt tästä eteenpäin on helpointa nyt onlineissa pelata. Niinku nyt saa selvästi kaikki niinku avattu monella näitä just näitä telttejä, mistä päästään nopeesti. Ja sitten myös, vaikka ensi kerran voidaan mennä alligaattoriin metalle, mutta ikinä sä pelissä ei ampunut alligaattoriin. Täällä tosi paljon kuuluu niinku ääniä, mutta ei kyllä... Et oo kyllä niinku oo kyllä kalkkuna ääntä kuulukkaa. Mä en tästä äkkiä katso, onko tässä niinku jotain jälkeä, sitten mä vähän tuosta paikaa. Niinku Beatsoni mennyt tälle, joo. Tää on niinku vaikuttanut, että mä ois niinku väärä
vaikka mä halunnut tänne, pitääpä katsoa kartasta taas. Niin kuin tässä sitten se. Mä en tiedä, miksi äsken pukitti se Fast Travelissa yksin pelissä. Mulla on siinä äsken, niin kuin mä sanoinkin, että niin kuin se vaikka painoi asetukset, niin se oli niin kuin metrin sivulle se hiiri. Niin mä en sitä mökkiä saanut vaan klikattua oikein, siksi sen teiltä meidän matkustaa. Noniin. Mä tästä lähtenyt. Miten mä nyt en pääse oikeesti metäistyt maisemille? Olisiko tässä sitten? Tuossa. Tosi haastavaa löytää itse asiassa niin oikeesti paikka, missä saadaan lintuja. En ole niin yhtä lintua kuullutkaan. Mutta tätähän se onko metästää. Tämä on niin keskellä tietä. No näissä maisemissa on lintuja. Muistin mukaan näissä. Näet niinku teitten varsilla tavallaan ja... Nyt niinku luulista saisin linnun kohta. Tämä on tosi niin korkea tämä kyllä. Nyt tässä on tarkoitus juostaa tuolla joku eläin tulee. Nyt on tarkoitus juostaa, että mä saisin linnusta niinku jonkun havainnon, että siellä vaikka lähtis lentoa. Kyllä tänne muuten tunnu löytävän yhtään lintua, on pakko juosta täällä. Eikä mukaan tässä rinteellekään yhtään lintua. Jaa, tuolla joku eläin. Sillä on musta karu varoittaa meitä, että tää tulee lähemmäksi. Tuolla on muuten lintu tuolla takana. Nyt saattaa olla lintua. Ehkä. Siellä on lintu jo. Okei. Nyt saatiin ensimmäinen havainto. Siellä on kalkkuna. Nyt on tuuli kunnossa. Sieltä päin tuulee. Tänne päin se on hyvä merkki. Jos tätä kammuttaa haulikolla, niin se tuonne voi mitenkään kuolla. Kun tiedätte. Se tavallaan pitäisi niinku oot. Se tuli tarpeeksi. Mä käyn tätä nyt kuitenkin sovussa tuolleen. Tänne päin se tyhmä tulee täysin. Nyt se vähän koukkaa tuosta sivulle. Nyt pitää olla niin tarkkaan, että mä nyt säkytän sitä pois. Okei, se on jossain metässä nyt. Se on huono merkki. Se varoittaa. En tiedä, varoittaako se meitä. Varmaan, mutta miten se me kuulta, että mä oon täällä? Mä en oikeastaan pidä ääntä ees. Mä oon tosi niinku ujo ja mä tosi epäisesti lähtee lentoon. No kyllä nyt jaksaa varoitella. Ei se voi miten mitenkään haistaa, kun tuuli tulee eri suunnasta. Tuolla näkyy tuolla oikealla tuo tuuli. Tuolta päin tulee tänne. Eli se haju tulee minun päin. Lähtee poispäin vähän. Käänny takaisin. Tuosta on tarkoitus päästä tuon kuuseen juurelle, jos on tarkoitus päästä kyttämään hetkeksi tää. Tuolla onkin nuo niinku... Ne on niinku... Tuolla nuo elkit ei ainakaan tuon meitä niinku tavallaan haistanut. Ne on tuolla niinku paikallaan. Kaksi niinku urosta sinne. Ja ne ovat molemmat sovussa kuitenkin tuossa. Tässä voi olla joku muukin kalkkuna tässä lähellä, en sitä tiedä. Tuolla kai niin jännitys tiivistyy. Huipentuuko jakso kalkkuna ampumiseen vai kustaan koko homma? Edelleen se vielä varoittelee meitä. Nyt se tulee tänne päin. Eikö, poispäin. Meillä tulee niin punainen kaula näkki. Huhu. Nyt tuossa on se niinku paha tuommoinen ylitys. Tuossa on niinku täysin tuommoinen pelto. Aukea alue. Olis tuo koira ottaisin kiinni vaan. Ne pitää nostaa vähän ylös tässä. Tänne on kaikki niinku näette. Ne on sovussa täällä. Ei niitä, että me on täällä. Lintu vaan varoittelee jostain. Se on tosi lähellä. Meidän pitäis päästä tuon puoleen väliin sitä niinku aluetta.
Sitten mä voisin niinku tavallaan, sä voit lähteä, mä voin ampua sen ilmasta. Mut se on niin lähellä, mä tästä voi ampua haulikolla, kun ei riitä tuo kantamme. Mä tiedän ulkoa sen. Elää perkele, koira menee sinne nyt. No 70 metriä on tuo matka. Mikä olisi tommosen niinku... Tommosen haulien niinku se... Niinku tuo kantama on semmonen tappava. Olisiko 50 metriä? Tommosen linnulle oisko? Vittu se nyt lähtee karkkoon. Ja kun tulis tänne jollain mönkellä, tulis joku muu pelaaja ajamaan tuo linnun karkkoon. Se on aika naurettava. Täällä kuuluu niinku... Ihan ihme ääntä joku pitää täällä. Onko ne nuo mitkä huuttaa tuolla? Enkä muista voiko tuo koira niinku... Huututtaa nuo eläimet. Tuossa edellä, mutta onneksi se on ruohoa vähän. Suojaa. Tämä ei ollutkaan niin aukea mitä mä katsoin. 60 metriä. Nyt on niinku oikeesti jännittävä hetki. Saahanko... Saanko joulupöytään kalkkuna? Pitää olla paikallaan. Voidaan liikkua taas. Onko se mennä joka ajan meitä karkkuun? Tuo on ärsyttävä. Nyt tästä voisin hätään yrittää ampua kyllä, mutta... On niin hyvillä meistolla, että ei kannata mitään hätälaakoksia ottaa, kun pitäisi varman päälle saada kutiin. Meillä on kaksi niin kuin laukkausta, niin kuin tiedätte. Ja hitto, tuolla mennään. Eikö se ole biisoni tulla? Nyt koira turpa kiinni, et yhtä aivasta että lähetä sinne. Tuo on niin kuin uros. Kalkkuna. Mitä välillä, on kyllä munat vai mitkä vehkeet? Joo, nyt huipentuu kohta. Jännitys tiivistyy. Joskin vaan niin löytää se, missä se nyt on. Koirat on kriittisessä pisteessä kohdassa, mitä helvettiä. Meidän mäkään nyt pakko nostaa, jos mä en näe, missä se on. Ei hitto, tuossa se on. Tuo on vähän huonossa paikassa. Se ei saa lähteä tuonne taaksepäin lentämään. Sitä mä voin ampua tuonne pusikkoon sitä. Mutta nyt pakko tää hiipimistä on jatkaa. Tämä on nyt helppo laukaus, mutta jännittää kuitenkin. Saat lakusta sen takia. Tää on varmaan joku niinku... Kuvat katsoja niinku jännittää, että ammuko mä ohi. Noi! Ne tuli meidän sylliin oikeesti. Siellä tuli meidän sylliin suoraan. Mitä helvettiä? Mä en tiedä, osuinko mä ekan kudikon, mä saikin, että se tulee päälle. Nyt mä ajattelin, se oli kultainen hetkinen. Sä näette, se oli headshot! Haulista meni niinku puolet ohi. Mut se nyt on niinku normaalia. 20 metriä matka, eli kyllä se eka kuti osuu näköjään tappavaisesti, kun 20 metriä tuo matka. 17 osumaa haulesta saattiin. Eikä tullut niinku lihaa yhtä osumaa, tuli päähän vaan ja niinku lihaa saanut ihan ehjänä. Tosi niinku hyvä laukaus oli tuo. Olipa aika niinku kriipi kyllä tuo homma. Mutta vielä tuli metästä, että liitu tulee tän sylliin suoraan. Mä niinku nousin ylös, mä katsoin niinku lähti väärään suuntaan. Näytti se liikaa tuonne mehtään päin. Sitten mä huomasin, että tulee lähemmäksi, että mä ammuin laukauksen. Minussa se eka meni ohi, mutta... No hei, tällä haulikolla tarvii osua kovin hyvin, kun se kuitenkin hauli leviää. Oli tuurilla hyvä laukas. Toka niinku... Laukas oli varmaan kuollutta jo ammuin. Se niinku tippu, niinku näytti, tippu jalkojen juureen. Siihen huipentu kalkkunamme, tässä on ihan täydellistä touhua. Kannatti odottaa. Mä voisin vaikka tuon piisun ampua, mutta mä en halua sitä. Osuma tuli.
Niin kuin silleen, että sä käy, kun muut nyt poimii, niin minä saan sitä pisteet puolet. Joo, ensi kerralla lähdetään sitten allikattoja, mitä jos nyt vaan on semmoinen servuissa sitten pystyssä, että mä pääsin niin kuin joinaamaan sinne. Sille, että mun tarvii ostaa itse sitä mappeja. Musta ennen pysty silleen tavalla pelaamaan. Ei tarvinnut olla niin kuin kaikille sitä lisää osaa. Niitä, että yhdellä on se. Mutta joo, palauttaa. Kiitoksia ja hei hei.